Hei pappa, kuule, mulla olisi yksi juttu. Voisitko sä lainata mulle vähän rahaa? Lainata rahaa? Kuinka paljon sä tarvisit? No, jos sä lainaisit mulle vaikka 1,000. Tonnin? Ajattelitko ostaa oman saaren vai? Mä ajattelin sijoittaa. Mulla on yksi ihan pommin varma idea. Tää voi olla aika iso juttu. Vai että sellaista? Mikäs tää sun varma idea oikein on? Tiedät sä kryptovaluutat? Bitcoini ja tää Ethereum, mitä mä en osaa lausua. Ne on tulevaisuus. Jos sä lainaat mulle nyt sen 1,000, mä triplaan sen 2 kuukaudessa ihan helposti. Eli sä ostat jotain, mitä sä et osaa edes lausua. No ei se nimi nyt ole tässä se tärkein juttu, vaan tää idea. Tää on pommin varma idea. Miten sä ajattelit maksaa sen 1,000 takaisin, jos tää sun varma juttu meneekin päin persettä? Kun eihän sulla ole edes töitä. Kryptot on tulevaisuus. Mä en tarvi mitään paskahommia. Mä olisin vähän niin kuin kryptomaailman yrittäjä. Ei jumalauta, yrittäjä vai? Yrittäisit nyt ensin herätä arkisin ennen puolta päivää. Jaa, et lainaa vai? No en lainaa. Tai no, jos kolaat koko talven lumet, niin voin harkita. Ei mua tommonen paska kiinnosta. Mä oon kryptoyrittäjä, enkä mikään vitun talkkari.